maali, mutta ei mitään. Heritty katko. Heritty pistää. Minkälainen kuvio tulee? Mitä tapahtuu? Kunnas lähtee itse kokeilemaan ja siellä on. Mitä muutoksia Siivin pelaamiseen tapahtuu tämän jälkeen? Vai tapahtuuko mitään? Heritty. Katkoon ja saa siitä. Jussila antaa. Hakee Kunnasta. Tähän pääsee kuitenkin alasuutarin väliin. Ja Junno tulee itse pallon kanssa. Lähtee kokeilemaan. Heikkilä pääsee paluun palloon. Ja itselleen Kunnas. Lähteekö itse kokeilemaan? Lähtee haastamaan. Löytää Jussilan. Jussila pistää. Pistää saman tien pelin uudestaan. Ja Mad Maxin 3 maalin karkuun. Alasuutari pääsee kääntymään. Saa Aujalan mukaan. Uudestaan alasuutari. Ja tästä pääsee. Soli pääsee. Pääsee keskustan. Irtopallo. Junno lähtee itse haastamaan. Saa vedon aikaiseksi. Tiensuu pääsee väliin. Ja siinä. Siinä kyllä Junno pistää se vielä uudestaan Elpeller pallolle. Ataan uudestaan Nyströmin veto. Ja Nyströmin pistää pallon maaliin. Pistää siitä Hannin ja Akemet Hanovin väliin. Heritty. Lähtee itse kokeilemaan. Ei saa vetoa aikaiseksi kuitenkaan. Saa kuitenkin pallon maaliin. Onko se Mika Jussila, joka saa jalan viin? Heritty pallolla. Okei. Hakee itse suoraan ja osuu. Osuu välissä pelaajiin ja Kontalalta Häivälä mukaan. Ahmed Haanon Kunnat pääsee väliin. Hassuttaa ja pistää pallon maaliin ja Heikkilä katkoon. Alasuutari. Jussila Nyström hakee Kunnakseen ja Kunnas saa tämän päivän ensimmäisen hattutempun täyteen. Aika helposti kuskaamaan. Löytää Heinosen vielä. Hakee Pennanen. Nyt onnistuu Pennanenkin. Pennanen saa maalin tästä ja pistää 33-30. Alasuutari löytää Heinosen. Saa vielä käännettyä. Ei saa kuitenkaan laadukasta vetoa aikaiseksi. Pennanen ei pääse nopeasti kokeilemaan. Löytää Solin. Jo Soli pistää päivän toisen. Ahmed Hanov, alasuutari. Heikkilä löytää Junnon keskeltä ja nyt Junno osuu. Osuu kukaan. Alasuutari. Tää Junnon mukaan. Alasuutari menettää. Kunnas pääsee vielä tyrkkäämään.